Ja teema on maito! Con los terroristas! And do the Harlem Shake. Joo, hyvä juttu. No sitten tarvittais kaakaota vielä, että kyllä me 1000 kiloa ainakin. Joo, 1000 kiloa kaakaojauhetta. Hyvä juttu. Googlaamu! Pakko sulla on tietää mun. Siis toi on todella hyvä. Voisiko siinä olla sellainen, että olisi sellainen maitoliukumäki niin sinne Messukylän alakertaan ja siis siellä olisi, se olisi ihan täynnä maitoa. Vessat ja kaikki. Joo. Lehmiä. Totta kai se auton mukana te tuotte meille lehmiä. 10 lehmää, josta yksi on kääpiölehmä. Ja totta kai kääpiölehmä. En mä ylety semmosen selkään, semmosen täyskasvuisen lehmän selkään. Häh? Piimää, kevytmaitoa, täysmaitoa, uusmaitoa. Entäs joku haluaa alkoholijuomia? Valkovenäläisiä, villevallattomia, pinakoladoja, kermalikööriä. Ette kai te oikeesti ole tämmöstä paskaa kirjoittamassa?